Michi. Moi Michi. Tässä kello alkaa kohta olla 3. Joka yleensä oli 2:n ohjaajakokous, tehdään siis leiriohjelma. Vammaan se heti perään Tuulin kanssa toi Y2:n leikin, niin saadaan se lähetettyä matkaan. Mehän ei olla päätetty, milloin meillä alkaa, niin kuule, torstaipäivä. Se voisi alkaa 2:00, 3:00. Okay. Mä ajattelin, mä sen kokouksen jälkeen lähtenyt ulos treenaa. Mutta meillä kyllä venähtee sen verran, että me jatkan tätä mun siivousluokkaa. Mä oon siis pitänyt taukoa tästä hetken. Ei tätä nyt oikeasti mihinkään edennyt jonkun mielestä, mutta... Ja mä huomasin, että tuolla on paketit. Ja ne paketit on aika kauan avaamattomia. Siellä on siis Filppa Championsia ja ruusukkeita, mitä saatiin. Niin mä haluaisin tsekata ne kyllä nyt läpi. No niin. Ei vahavaara. Vau, wow, näin ei saatu kaivata. No siis kyllä, näitä pari tossa nyt on. Muutama hassu. Lasken tuossa noin ruusukkeet läpi ja tuossa olisi yli 4 kilpailuihin ruusukkeet. Se onkin ihan hirveä, eikä itse kilpailemista, mutta myös kilpailun järjestämistä. Filppa Champista on ollut pari vuotta ja meille semmoinen yhteinen juttu kaveripoikan kanssa ja semmoinen toisille harrastajille ohjelman luominen ja hauskanpito ja jotenkin sillä tavalla niin kuin ehkä yhteisön edistäminen. Niin, jotenkin tosi haikeaa, että näitä pitää vieläkin pakkoilla tuollaisiin pahvilaatikoihin odottamaan, että paremmat ajat koittaa. Me vaihteeksi päivässä, jossa emme saa mitään aikaiseksi. Mä tätä vaan niinku saa aikaiseksi. Mä oon ne pysähty. Teen yhden asian, sitten mä lakaan tunnin. 2 tuntia. Sitten mä teen yhden asian ja lakaan 2 tuntia. Luovutaan ton siivomisen suhteen. Mä haluan mennä tuon sohvalle ja katsoa TV:tä. Tuli muuten mieleen, mä eilen puhuin sitä alaselästä tai lantiosta. Tuli vähän kipeäksi. Varmasti vähän hypyistä. En yhtään pitkä aikaa hyppäsi vähän hannalla pohjalla ja vähän pilkäteen, kun se vaan niin kuin... Tai niin, no, kun ei hypeä pitkä aikaa, niin sitä käyttää etävässä lantioa ja se vähän kipeytyy aina siitä. Mutta mä veikkaan myös, että kun se hiljaa sanoi, että mulla on vähän tuo, kun Niko on ehkä vähän vinossa, niin se ehkä tuntuu siitäkin, mutta käydään se katsoa ensi viikolla läpi. Se ei mitenkään nyt vaikuta mitenkään huijalta tai pahalta tai sellaisella, että sattuisi ihan ylitsepääsemättömästi eikä nyt häiritsekään mitenkään, niin se on hyvä meikki ja mä uskon myös sen niin kuin avulla lähtee myös huomenna treenaamaan ja perjantaina treenaamaan. Mun pitäisi olla 2 lepupäivää tällä viikolla, tai olisi hieroja päivä nyt tää, niin mä oon ihan hyvin, tai se on ihan ok, se on hyvä. Ja ei kannata treenaa, jos ei, tai siis tää on mulle hyvä tapa. Ja väli mua harmittaa, kun mä en käy treenaamassa, mutta en mä sit syytä itseään, koska mä tunnen itseäni ja mä fiilaan itseäni. Ja väsyneenä treenaaminen voi olla välillä tosi hankalaa ja tuoksetonta. Mutta nämä on tosi henkilökohtaisia juttuja ja omia juttuja. Joten välätä itseasiassa muihin, please. Thank you.
Meidän pitäisi mennä pikasuihkuun kuule missi, ja sitten me pitäisi lähteä. Nea stäppää pämmää. Nea, mitä? Nea! Ei taivi niin paljon. Moikka, hei, mä en koskaan ollut täällä päivänä. Missä täällä on tuolla? Mä en oo nähnyt Jonnia siis yli 2 kuukauteen, vaan reilusti yli 2 kuukauteen, koska mä oon siellä Irlannissa ja mä oon oikeastaan Jonnin kanssa melkein eniten jutellut. Me ollaan Jonnin kanssa tunnettu kohta 8 vuotta ja me ollaan kastettu aika hyvin tälleen yhdessä, niin on ihanaa päästä näkemään Jannia, ja Janni mulla on ollut yksi kovitenkin ikävä jotenkin. Janni on semmonen tyyppi, kun me touhutaan kaikkea, niin on ollut kova ikään ihanaa päästä näkemään Jannia. Hei, voi olla, että mä menisin tuntia, että mä oon valmis. Ei oikeesti kuin 1,5 tuntia vaan, mutta siis mä lähden nyt ajamaan ja... En mä tiedä. Mä en tajua taiteesta mitään. Jes, mä taidin uutista perutin. Tää on syö tässä. Kerrostalossa kaupungin äänet kuulen. Valon lapsia, nuoria vanhoja. Soitit? Juu. Se ei enää tunnu niin tyhmältä, että mä selitän jostain nukkumisesta sinne. No mitä hitto, eihän se ole sun vastuulla, jos ne on hävittänyt jonkun kirjan. Palauttanut sen. No ei, siellä voi poistaa. Olipa ihan äänhän Jannia pitkästä aikaa, ei olla pitkämpikään aikaa nähty. Otettiin vaan elämästä muutamata tuntia. Kello on nyt joku vähän vai 10 ja mun pitää lähteä hakemaan iskää töistä. Tähän tää päivä nyt oikeestaan meni. Tuntuu, että tää päivä meni hirveen silmissä. Mut huomenna mulla on 3 Kalon kanssa sykkatreenit. Mä pystyn pitämään mulle ton koretreenin. Mä en oikein saanut aikaiseksi tehdä se koretreeni ikinä loppuun asti. Semmonen... Mä en ikinä tehdä loppuun asti, niin mulla on semmonen olo myöskään, että mä en päässä loppuun asti. Ja mä jotenkin helposti luovutan. Mut sit kun mä oon jossain kerran käynyt sen Kalon kanssa vetämässä läpi, sille, että Kalo boostaa sen ja niin pistää mut tekee loppuun asti töitä, niin sit mun on helppo tehdä se myös ilman Kaloa. Niin huomenna on semmonen ohjelmassa. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.